Apteekin lähtötilanne oli sellainen, että apteekki oli haastavassa paikassa, pieni liiketila, vähän syrjäisessä paikassa kaupunkia ja huonot pysäköintimahdollisuudet. Että siellä nimenomaan ehkä juuri pärjäs ja pystyi ylläpitämään toimintaa, mutta kasvun mahdollisuuksia oli vaikea löytää siinä paikassa. Kun kuulin, että uutta liiketilaa suunnitellaan Kauhavalle, niin saman tien mielen valtasi innostus. Ja ihan heti alkuvaiheessa otin yhteyttä Jevaliin ja sain sieltä loistavaa tukea, sekä henkistä että myös neuvonnallista tukea siihen projektin alkutaipaleeseen, johon kuitenkin liittyy paljon epävarmuustekijöitä liittyen talouteen ja kaikkiin muihin, mitä tämmöiseen isoon projektiin liittyy. Koska taloudelliset seikat oli yksi iso huolenaihe, niin oli mahtava asia se, että pystyi Jevalin kanssa selvittämään kustannustason ennen kuin lähdin mukaan Jevalin ja Keskon kanssa projektiin. No mä sain apua Jevalilta tässä heti alkuvaiheessa loistavasti kaikkiin tärkeisiin asioihin liittyen, niin kuin esimerkiksi vuokrasopimuksen tekoon ja myös kaikki neuvottelut, mitä käytiin vuokraantajan kanssa, niin niissä kaikissa tuli ihan korvaamatonta apua Jevalilta ja tietoa ja konkreettisia käytännön vinkkejä. Mutta ehkä se isoin asia, mä sanoisin loppupeleissä, oli se henkinen tuki, mikä tuli tavallaan pitkin projektia heti alusta lähtien ja tavallaan pakotti myös ajattelemaan niitä asioita vähän eri lailla kuin mitä olin itsekin ajatellut ja koko ajan virtaviivaisti sitä omaa projektia eteenpäin. Jos saisin palata ajasta taaksepäin, niin ehkä kuuntelisin vielä enemmän ja hanakammin Jaakon, Mikan ja Markon neuvoja Jevalilta ja sitä kautta pääsisin itse huomattavasti pienemmällä vaivalla eteenpäin projektissa. No, meillä on apteekki nyt pyörinyt täällä nykyisissä tiloissa, uusissa tiloissa jo 1,5 kuukautta ja ei voi olla enempää kuin tyytyväinen. On saatu ihan valtavan paljon palautetta, positiivista palautetta asiakkailta. Henkilökunta viihtyy enemmän kuin aikaisemmin ja ennen kaikkea se, että nämä toimivammat tilat ja varsinkin tässä suunnitteluvaiheessa on otettu huomioon toimintojen kehittäminen myös tulevaisuudessa, vaikka terveyspisteeseen liittyen, niin tämä mahdollistaa todella paljon myös apteekin toimintojen ja palveluiden kehittämisen tulevaisuudessa. Erityisen paljon ilahduttaa palveluvalinnan myynnin kehitys ja asiakkaiden määrä nimenomaan tuolla reseptitiskin ulkopuolella. Meillä nimenomaan niiden asiakkaiden määrä on todella paljon lisääntynyt, jotka ostaa muutenkin kuin reseptilääkettä. Ja sanoisin, että ylipäätään kokonaistilanne on se, että nyt kun miettii tulevaisuutta, haasteita, mitkä kohtaa apteekkialaa, niin tässä nykyisessä liiketilassa, uudistuneessa apteekissa on huomattavasti helpompi, levollisemmin mielin ottaa vastaan näitä haasteita. Suunnitelmissa on jatkaa tässä nykyisessä liiketilassa pitkään. Tästä ei ole kiire lähteä mihinkään, täällä on hyvä olla. Mutta totta kai, jos elämä heittelee uralla eteenpäin nopeammin kuin mitä kuvittelee, niin tätä nykyistä liiketilaa on huomattavasti helpompi myydä eteenpäin jatkajalle ja sitä kautta investointi myöskin vielä varmemmin kantaa itsensä takaisin kyllä. Vastaavassa tilanteessa olevalle apteekkarille suosittelisin vakavasti tarttumaan tilaisuuteen ja Jevali on totta kai helppo yhteistyökumppani siinä mielessä, koska se on siinä kohtaa voi riskittä lähteä kartoittamaan kustannuksia, budjettia tälle projektille ilman sitoutumista sen kummemmin sen syvempiin jatkotoimenpiteisiin ja ehdottomasti suosittelen Jevalia yhteistyökumppanina. Tämä projekti oli ihan menestys ja siitä kuuluu kiitos ennen kaikkea Jevalille ja ei ole mitään syytä, miksi en voisi suositella Jevalia samassa tilanteessa olevalle kollegalle.